Juu, tänään testissä sähkömoperi varkauden miitissä. Tää on siis niinku polkupyörä. Ja mittarin mukaan mennään jo melkein 50 sähkömopolla. Ei juman kautta. Tää on sitä tulevaisuutta. Tässä on siis oikeesti ihan etu- ja takajarru. Se on puolet akusta jäljellä. Ei juman kekka. Pääseekö täällä keulimaan tonne? Mennään äkkiä pois täältä. Äkkiä pois suoralta. Äkkiä pois suoralta. Mennään vähän kyyryssä, niin kulkee lujen. Siis ei kuule, ei pidä mitään ääntä. Tää on polkupyörä. Ja siis tässä on niinkun... Hui! Tässä on valot ja kaikki. Pilkut ja etujarrut ja takajarrut ja... Siis täysin sähköinen. Missä tässä on akku? Kai se tuu alhaalla. Kunnon jarrut ja kaikki, siis... Tää on sitä tulevaisuutta. Siis mä oon joskus jengiä nähnyt Tampereenkin ajamassa tällaisilla ja mä oon vähän, että mitään ihmettä, mutta... Tää on ihan mukava. Tää on niinku polkupyörän satula ja tällainen potkulauta. Tätä voi varmaan potkia, jos tota akku loppuu. Sitten lähdetään suoralle huiputtamaan. 4-7 kulkee, sieltä mennään kohta ohi. Mitä tää kulkee 4-8? terve! Käytetään vilkkua oikein. Onks tässä vilkut? Kai tässä on. Vähän hassu, kun noin leveät renkaat. En tiedä, kai tällä pääsee sitten hyvin. Mä haluun tällaisen. Voisko joku sponssata?